Hei, tervetuloa mukaamme jälleen tänne Orippään seurakuntatalolle. Sitten mä tiedän, palataan ehkä vähän tässä alkuun, mutta nyt alusta puhutaan, niin saa ehkä palata alkuun. Niin mun tulee mieleen vielä tuosta niin kuin tieteestä tiedosta, että miten me suhtaudutaan siihen, että tämä kirja on vanha. Tämä on tehty parisen tuhatta vuotta sitten. Ja jos ajatellaan koko Raamattua, niin mennään vielä kauemmas, ainakin varmaan 500 000 vuotta voidaan lisätä tuohon. Sen ajan ihmisillä oli kovin erilainen kuva maailmasta kuin mitä meillä nykyään on. Eli missä määrin luotettavaa se tieto siellä sitten on? Vai pitäisikö meidän ajatella, niin kuin jotkut sanoo, että Raamattuhan on yksityiskohdissaan täysin oikeassa, ja jos se nyt sattuu puhumaan meille geologiasta tai geologista yhtä hyvin kuin teologiasta, niin aina se pitää paikkansa. Vai miten me oikein suhtaudutaan Raamattuun, joka meille puhuu, että onko se niin kuin oppikirja kaikesta vai oppikirja jostakin? Aivan. Eli mitä me tässä me ollaan mieltä? Itselle tuli mieleen semmoinen, että kun joskus kuuntelin, kun professori Antti Laato puhui näistä asioista luomiskertomuksesta, niin sikäli kun muistan, niin hän sanoi näin, että hebreasta kun katsoo sitä alkukertomusta, niin siellä tehdään metallista taivaan kanssa ja siinä sitten ruuveillaan kiinni tähtiä. Eli jos me halutaan olla hyvin kirjaimellisiä, niin meidän pitäisi sitten vaatia sivuuttamaan tämmöiset tieteelliset havainnot ja tulokset, että jotain muusta olisi kysymys ja palata tähän metalliseen taivaan kanteen. Eli ei liene mahdollista, vaikka olisi kovan linjan kreationisti, niin kuitenkaan tämän tyyppistä taivaan kantaa ajatella. Jossain kohtaa se kompastuu. Ehkä siinä on kuitenkin järkevä sitä ajatella, että tieteellä on oma tonttinsa ja otamme sen havainnot vakavasti. Et silloin eihän se tiede esitä meille mitään Jumalasta, että toimi Jumalaa vastaan. Se sanoo, että tämän me olemme havainneet. Mitäs teette tällä havainnolla? Ja meidän pitäisi jotain tehdä sillä havainnolla. Tuli mieleen semmoinenkin, että kuten itsekin ajattelen, että Raamatussa on vahvasti niin kuin jumalallista inspiraatiota, niin jos ajatellaankin sillä tavalla, että Jumala olisi jollekin sanonut, että kirjoita nyt näin, ikään kuin jonkun asian, joka on meidän tieteen ja nykykäsityksen valossa totta, niin se ihminen on ajatellut, no en mä nyt tommosta voi kirjoittaa. Ja sitten, no muokataan sitä nyt hiukan ja kirjoitetaan sitten se tolla tavalla niin kuin ajatusleikkinä ikään kuin se, että sen ajan ihmisen näkökulmasta, joka on sitten sen tekstin kirjoittanut ylös, mistä se sitten on tullut, niin että kuinka paljon hän on sensuroinut sitä tekstiä ennen kuin se on päätynyt raamatun tekstiksi. Jos hän on ollut kuulijainen, niin se on aivan sellainen, millaisena hän on sen saanut. Mutta toisaalta jos miettii asiaa niin kuin kommunikaation näkökulmasta, ajatellaan Jumalan roolia, että jos Jumalana lähdet puhumaan ihmisille, niin sunhan täytyy puhua heidän kieltänsä. Sun pitää joko tuntea tai opiskella heidän kielensä, miten he puhuvat asioista. Ja siihen kieleen kuuluu myöskin sitä, miten ymmärtää maailman. Et jos sä lähdet puhumaan ohi sen, miten nämä mieltää maailman kovin vahvasti, niin eihän sua ymmärretä lainkaan. Et vaikka olisi vähän virheellisiäkin kuvia jostakin asiasta, niin sitä kieltä vaan täytyy puhua. Tästä muuten tulee mieleen, nyt kun vapaasti kai saa rönsyillä. Saamme rönsyillä, joo. niin tulee mieleen Jeesuksen vertaukset. Eli me emme tarkalleen tiedä, oliko semmoisia henkilöitä olemassa, joista Jeesus puhui vertauksen. Tai että oliko se, jos Jeesus oli sanonut, että no vaikka nyt Heikkisen, vaikka Matti, lähti kävelemään tonne suuntaan niin kuin pois Jerusalemista. Että oliko tämmöistä henkilöä olemassa vai Jeesus puhui siis vain vertauksen. Mutta se vertauksen sisältö, niin siitä varmasti
ollaan sitä mieltä, että se vertauksen sisältö on, on semmoista, minkä kohdalle meidän täytyy pysähtyä. Eli että vaikka joku olisi vertauskuvallista, niin se ei tee sitä tyhjäksen merkitystä. Mm. Ja itse suhtaudun kyllä Raamattuun, kaikkeen mitä siellä sanotaan, niin äärimmäisen kunnioittavasti, että mieluummin Lutherin tavoin nostan hattua, kun alan liikaa miettiä, mutta esimerkiksi se Jeesuksen vertaukset mun mielestä on taas sitten, kun jo ne esitetään meille sellaisina tarinoina, jotka eivät ole totta, mutta ne ovat tarinoita, jotka kertovat jotain oleellista, niin että niiden sisällössä on jotain oleellista, johon meidän kannattaa pysähtyä. Kyllä. Eli täytyy miettiä, missä merkityksessä totta. Että se on edelleen relevanttia, siis merkityksestä meille tänä päivänä kertoo totta meidän elämästä. On tavallaan isompi ja merkittävämpi totuus kuin se, että jo siihen aikaan, oliko se nyt Heikkisen Matti vai kuka oli, niin todella se käveli tuon nurkan ohi tuohon suuntaan, niin tämmöisen havainnon se teki ja näin. Näin se vaan meni, hei. Niin. Että okei, että jos se Heikkisen Matti tai kuka olikaan meni, niin ei se mua tänä päivänä liikuta. Mut jos siinä on jotain yleispätevää, niin sitten se liikuttaa, mikä munkin elämään pätee. Eli tätähän meidän täytyy miettiä, kun me luetaan tämmöistä kirjaa, että pohtia myös, että onko tämmöistä syytä lukea? Antaako tämä meille tänä päivänä jotain? Antaako tämä valoa tai elämää? No antaako? Ilmeisesti jotain. Niin, kyllä kovasti sykähdyttää ja se ainakin itsellä Jeesuksen vertaukset on kyllä yksi semmoinen asia, että niin kuin monesti tuntuu mahtavalta, että esimerkiksi vertaus siitä, kun mies ryöstetään tuolla keskellä hänen arkisia kulkureittejään, taipaleitaan, ja sitten esitellään muutama hahmo, miten eri tavalla he suhtautuvat tähän ryöstettyyn ja pahoinpideltyyn ihmiseen. Mm. Yksi on sitä mieltä, että ei hän voi, koska se mies on hänen verrattuna tai hänen mielestään likainen. Eli tämä puhtaus säännöksien mukaan elävä fariseus. Mm. Ja sitten taas joku toinen pysähtyy, hoitaa ja vielä maksaa kustannuksia siitä toisen hoidosta, niin vaikka olisi likainenkin. Niin tuntuu todella valtavalta, että sellaiseen niin kuin suhtautumiseen otetaan vahvasti kantaa. Suhtaudu näin toiseen ihmiseen. Aivan, eli kysymys on arvoista merkittävimmästä oikeastaan, että mitä on hyvyys? Mitä se hyvyys on konkreettisesti? Miten se ilmenee? Ja sitten herää kysymys, että siinä joutuu miettimään, minkä roolin minä ottaisin tai olen ottanut. Että onko se hyvyys saanut minua koskettaa niin, että minä osoittaisin sitä? Tai olenko kokenut sitä toiselta ihmiseltä? Eli tämmöisiä hyvin vahvoja kysymyksiä nousee tuolta. Ja kyllähän nämä on, minusta ei tee kauhean pitkälle rönsyille tästä alusta, kun sanotaan, että tässä sanassa on elämä ja se on meidän ihmisten valo. Niin tämä on semmoista valoa, joka valaisee tätä keskeistä kysymystä, että mitä hyvää meillä ihmisillä on? Miten se hyvä meissä voisi lisääntyä? Että itse sitä koemme ja voimme antaa toisille. Mitä on hyvyys ja mitä on sen hyvyyden vaikutus? Niin tämä on iso kysymys. Ja tosiaan semmoinen, että sitä ei ihan mikroskoopilla tai kaukoputkella ratkaista, selvitetä tämmöistä asiaa.